Peter, mitä tarkoittaa Ukraina? Se on joku rajaseutu. Joo, hyvin bongattu historiasta, kieliopista, kielitieteestä, mistä tahansa. Rajamaa, itse asiassa miten se nyt ihan tarkasti suomeksi kääntää, mutta raja-alue, rajamaa. Ja tänään tosiaan keskustellaan siitä, että miten tästä kiistellystä ja monimuotoisesta ja todella moneen suuntaan aukeavasta rajamaasta sitten lopulta tuli itsenäinen valtio, joka nyt tänä päivänäkin kamppailee vapaudestaan ja itsenäisyydestään. Tosiaan päivittäin se on otsikoissa tänään ja tämä myöhempi historia Ukrainan 1900-luvun ja siis Neuvostoliiton aikainen ja nyt 2000-luvun historia on varmaan aika monille uutisistakin jo suhtuttua tavaraa, niin me pureudutaan tänään niihin vähän syvempiin pidempiaikaisiin taustoihin, eli kuinka tosiaan tuosta rajamaasta lopulta muodostui tänään tuntemamme itsenäinen Ukraina. Minä olen Peter Nyman. Minä olen Peter Vankke. Ja tämä on Peter ja Peter, serkukset keskustelevat historiasta. Jälleen kerran, ja kiva, että me sukelletaan, Peter, taas kerran tämmöiseen kevyeeseen, ehkä noin tunnissa käsiteltävään, jos oikein introt ottaa mukaan, niin muutaman 1000 vuoden jakson käsittelevään aiheeseen, mutta tulee aika nopeasti muuten noista ihan vanhoista ajoista eteenpäin. Mutta se on hyvä, mä haluan kuitenkin siis paketoida kuitenkin se ihan noita aika syviä taustoja. Joo, tämä on kiva aihe. Kiitos, kun otit tämän. Tässä on paljon asiaa taas ja paljon vuosilukuja ja nimiä. Kiva olla taas täällä juttelemassa. Se on ehdottomasti, hei, ja tosiaan kun tuossa alussa sanoin myös, että liittyy niin voimakkaasti tähän nyt traagiseen ja dramaattiseen, mitä nyt toi Venäjän valloitusta Ukrainassa myös meille avautuu joka päivä uutisten kautta, niin ja myös se, että vähän jos haluaisi mainostaa aihetta vielä, niin Ukraina on tosiaan, se on valtavan maantieteellisesti valtavan kokoinen maa, myös väkiluvultaan ollut aina iso alue. Sen historia on todella moneen suuntaan niin kuin aukeava. Siitä on kiistelty ja taisteltu ja sitä on tavoiteltu niin kuin hyvin monelta suunnalta, tai ainakin niin kuin 4 pääsuunnalta, jos tällä tavalla asiaa katsoo. Niin, ja sehän on myös luonut Putininkin tavasti käsitellä Ukrainan historiaa. Tavalla, joka taas historioitsijoiden, niin kuin oikeiden historioitsijoiden on helppo kiistää onneksi. Joo, tiedätkö, mielenkiintoista tässä on se, että Ukraina kun mietitään, niin sehän ei ole juuri ollut itsenäinen kuin vasta, mitä mä nyt sanoisin. Ja ensimmäistä kertaa ensimmäisen maailmansodan loppuvaiheissa. Joo, mä en pystynyt laskemaan noin pitkää vuosia. Mutta se on vaan ollut tämmöinen tietty alue, jonka päälle on jyrännyt milloin mistäkin suunnasta joku. Ja siinä on niin monta valtiota ja imperiumia käynyt sen läpi, että kohta kuullaan lisää. Joo, niin? Se on hyvä nimenomaan. Se on niin kuin hahmottuukaan sen, että se mikä nykyään, millaisena nähdään niin kuin Ukrainan maantiede, eli valtion rajat, mukaan luettuna totta kai meidän mielestä Krimi ja Donbass myös, kansainvälisesti tunnustetut rajat, mutta nimenomaan kun katsoo historiaa, niin tämä on todella tämmöinen. Se on semmoinen ameba, joka on niin kuin muokkautuu jokaiseen suuntaan ja vähän riippuu miltä kantilta asiaa katsoo. Ja sen takia se on niin kiistelty alue, liittyy vähän tähän niin kuin Putinin näkemykseen myös niin kuin Ukrainan historiasta, niin vähän, että minkä aseman niin kuin Ukrainalle ja muodon Ukrainalle haluaa antaa, niin se on aika paljon ollut historian varrella niin kuin katsojasta kiinni. Ja maasta kiinni, kuka sitä katsoo, mistä maasta. Ja niin kuin mä taisin sanoa sulle tuossa alussa, kun keskusteltiin, niin esimerkiksi Tanska olisi helppo jutella siitä, kun se on ja pysynyt melkein samana rajoilla. Mutta jopa maailman, mutta vanhin edelleen käytössä oleva lippu itse asiassa, Dannebroggen. Niin. Kun sitten taas Ukraina, niin rajat on ollut vähän, mitä sanoisi. Joo, ja siinä mielessä, kun sanoin tuossa aikaisemmin, että sen takia Ukrainasta on ikään kuin ollut helppo kiistellä ja sulla on erilaisia tämmöisiä näkemyksiä, että mitä Ukraina oikeasti on ja miten se ei ole. Mutta samalla tavalla voisi sanoa, niin kuin, toisin kuin Tanska, niin Euroopassa nykymerkittävät
valtiot, Saksa ja Italia, nekin on todella ollut tämmöisiä amebamaisen monimuotoisia ja vasta siis reilu 100 vuotta ollut maita sellaisina kuin menee. No entäs Portugali? No, siinä on ehkä toinen, joka on vähän Tanskan lailla ollut pitkään, on ja pysyy, mutta tosiaan, että maita on erilaisia ja historian varrella paljon muuttunut ja tietyt niistä, kuten nyt nähdään, niin joitain kyseenalaistaa edelleen, mutta tosiaan Italia ja Saksa on aika harva vaikka Saksahan on muokkautunut siis Bismarckin ajoista, on keisarikuntaa ja ollut natsismia, ollut Itä-Saksaa ja Länsi-Saksaa, vaikka mitä, niin Saksahan on ollut todella monimuotoinen läpi historiansa, mutta nyt me pidetään sitä aika niin kuin jotenkin itsestäänselvyytenä kanssa. Nimenomaan. Että ehkä tämä niin kuin Ukrainalle voi tämänkin suoda, mutta hei mennään Peter, alkujuurille. Joo, vähän alkujuurille jo siis, ja ihan lyhyet muutaman minuutin pohjustukset ja introt syvästä historiasta, eli ketä siellä eka? No joka antiikin aikana jo niin, siellähän on ollut siis tämmöisiä niin sanottuja kimmerialaisia ja on ollut gootteja sitten ja sarmaatteja ja siellä on ollut legendaarisia skyyttejä, jotka tunnetaan näistä kulta-aarteista ja indoeurooppalainen kieli ja kansahan vyöryi länteen sitten pikkuhiljaa nykyisen Ukrainan alueen halki. Ja se hevonen tuli varmaan nykyisen Ukrainan niin, tiedätkö mikä on mun mielestä mielenkiintoista, että kun esimerkiksi siellä oli skyytit, jotka oli tosi taitavia ratsuja ja jousimiehiä. Sitten tuli gootit Saksasta. Nekin tai jopa Skandinaviasta alkujaan. Niin, Pohjois-Puolasta, Skandinaviasta, Saksa. Nekin oli siis aika hurjia sotilaita. Ja gooteilla oli Krimi muuten omana valtionaankin jossain vaiheessa. Niin oli, joo. Ja sitten kun tuli hunnit vielä idästä, niin kaikki tämä porukka, ne on ollut aika kovin hurjia sotamiehiä. Että. Joo, ja sen takia tuo rajamaa ei ole myöskään yhtä ihme, että se on ollut siis avoimet arot ja helppo liikkua itä-länsisuuntaan varsinkin, niin todella niin kuin levotonta aluetta siinä mielessä, että siellä on tultu ja menty aika helposti historian saatossa. Ja sitten kreikkalaiset, että koko Etelä-Ukraina oli Mustanmeren pohjoisranta, oli myös kreikkalaisia siirtokuntia täynnä. Joo, sehän oli lähellä kuitenkin, että sinne oli helppo Kreikasta levittäytyä. Kyllä. Niin ja ehkä verrattuna näihin gootteihin ja skyytteihin ja muihin, niin ehkä voisi sanoa, että vielä tänäkin päivänä Ukrainassa on vähän kreikankielistä vähemmistöä vieläkin kuulemma. Ja paljon näistä kaupungin nimistä on kreikkalaisperäisiä alkuja. Niin ehkä tämä kreikkalainen maailma näkyy siellä, jos katsotaan vanhempaa historiaa, niin näkyy siellä ehkä voimakkaammin. Ja totta kai Krimin tataarit, mutta ne tuli vasta sitten niin kuin mongolien myötä. Joo. Historia alkoi vasta 1200-luvulla. Joo, ei hypätä niihin vielä. Ei mennä siihen. Tässä on välissä vielä yksi kaikista kiinnostavin porukka, joka tuli. Joo, ja itse asiassa niin kuin voisi sanoa tosiaan, että se, mistä tietyllä tapaa ehkä tämä niin kuin Ukrainan historia oikeasti, jos mä epäilen, että se on se, mitä sä tarkoitat, eli mistä Ukrainan historia itse asiassa ehkä näin tietyllä tapaa oikeasti alkaa. Eli sä tarkoitat varmaan Kiovan Russia vai mitä? Just niitä russia. Kyllä. Ja mistä tämä Rus tulee? Eli tuleeko se niin kuin Roslagenin alueelta Ruotsista tai miehet, jotka soutavat miehet, eli soutaa ruotsiksi, niin jos nimi sieltä tulisi. Mutta joo, joka tapauksessa niin jäljet johtavat nyky-Ruotsiin, viikinkeihin, varjaageja, ne oli sitten tuolla nyky-Ukrainan ja Venäjän puolella, mutta tämmöinen itä-slaavien ja Pohjolan miesten ja naisten muodostama suurruhtinaskunta, Kiovan suurruhtinaskunta oli ehkä se, josta kaikki alkoi. Ja valtavan kokoinen läntti muuten kartalta, kun katsoo, niin tuossa viikinkiajan lopulla ennen vuotta 1000, niin Mustalta mereltä Itämerelle, Karjalaan, Itä-Karjalaan asti ulottuva valtavan kokoinen läntti, joka oli varmaan siis Euroopan suurin piirtein valtio ehkä niin, kyllä, siihen aikaan. Hehän tuli alun perin, nämä sanotaan nyt varjaagit tai russit tuli enemmän niin kuin
sen sijaan, että tuli valloittajinen, tuli kauppiaina määränpäänä Konstantinopoli. Kyllä, ja Nestorin kronikkahan sitten kertoo, että... Ootko lukenut? Mä lukenut tämän pätkän siitä. Tämä venäläinen, tai ehkä tämä on just nimenomaan, ei pidä sanoa ehkä venäläinen, Nestorin kronikka, mä en tiedä, onko sen alkuperä tosiaan niin kuin Kiovassa myös, mutta siis se Nestorin kronikka, joka noin itäslaavilaisen kulttuurin piirissä, siihen usein niin kuin käännytään, kun puhutaan vanhasta historiasta, niin sehän mainitsi, että nämä viikingit pyydettiin sinne niin kuin pitämään jöötä ikään kuin. Että ne sen takia sai sitten sitä valta-asemaa, ja Rurik oli se ensimmäinen kova jätkä, merkkihenkilö siellä, joka sitten oli tämä ikään kuin ensimmäinen todella Varjagivallan ehkä kunnon edustaja, joka pisti vähän niin kuin ruotuun siellä. Niin, vaikka mä nyt sanon, että ne tuli kauppiaana, mutta kyllähän niillä oli maine hurjina sotureina. Että jo viikinkään aika oli silloin kovimmillaan. Oli kovimmillaan, ja Konstantinopolin keisari, niin hänen henkivartiostossa oli nimenomaan varjaageja, että sen verran kovin jätkiä ne oli. Kyllä. Ja itse asiassa ehkä maantieteellisesti sopivalla tavalla, niin tämä viikinkivalta, sehän alkoi eka niin kuin Novgorodin ja Laatokan alueella, eli aika lähellä nyt totta kai Suomenlahtea ja Suomeakin näitä meidän maisemia, ja sitten sieltä levittäytyi alaspäin siihen asti, kunnes sitten Kiovasta tuli tämä keskuspaikka, ja Kiova sitten niin kuin alisti ikään kuin nämä muut pienemmät ruhtinaskunnat. Tavallaan se pääkaupunki, jos nyt semmoisista puhuttiin siihen aikaan, niin oli Kiova. Oli olemassa. Vasta myöhemmin Moskovan ruhtinaskunta otti ylivallan. Itse asiassa niin kuin Ukraina, Valko-Venäjä ja Venäjä, niin tästä Kiovan suurruhtinaskunnan, Kiovan Rusin perinnöstä syntyy sitten nämä 3 niin kuin merkittävää itäslaavilaista kansaa ja myöhemmin valtiota. Ja sitten Rurikin jälkeen ehkä toiseksi tunnetuin tai ehkä merkittävin hahmo tietyllä tapaa tuossa Kiovan Rusin historiassa on Vladimir Suuri. Vladimir Suuri, joka kastettiin itse asiassa kohtaan, mutta kastesynttärit, tai suurin piirtein, koska tämä jakso tulee ulos, mä en tiedä, mutta ehkä vähän niihin aikoihin, eli 19. toukokuuta 989 Pyhän Basilejoksen kirkossa Hersonissa, ei kuitenkaan se Hersonin kaupunki, josta on muun muassa taisteltu tuossa Venäjän ja Ukrainan välillä, vaan tämä on Krimillä sijaitseva entinen Hersonessos. Ja Vladimir sitten, kun hänet kastettiin, niin lopullisesti tämän takia niin Kiovan tämä valtakunta siirtyy sitten niin kuin kristinuskon, eli tässä tapauksessa ortodoksisen kirkon ja Byzantin, Konstantinopolin niin kuin vaikutuspiiriin. Aivan. Ja mikä myös jännä siinä, että tässähän tämä Putinin myös niin kuin myyttinen näkemys historiasta, että itse asiassa tämä kertoisi kaikkien näiden itäslaavien yhteisestä historiasta, niin kuin se kertookin, mutta että jollain tavalla Moskovaista tuli sitten niin sanotusti 3. Rooman Konstantinopolin jälkeen, niin 3. Rooma Moskova, niin sille kuuluisi jollain tavalla siis se, mikä lähti Kiovasta liikkeelle. Mutta toisaalta tässä voisi samalla tavalla sanoa, että ukrainalaiset voisi sanoa, että heille kuuluisi Moskova tai myös Valko-Venäjän alueet samalla periaatteella, että miksi juuri niin kuin Moskovan, joka tuli paljon myöhemmin apajille, niin minkä takia sen pitäisi edustaa kaikkia näitä. Mutta totta kai might makes right, niin kuin joskus sanotaan historiassa, että totta kai siis se, joka sitten muodostui vahvimmaksi keskuspaikkakunnaksi, sehän totta kai alkoi sitten historiaa myös niin kuin dominoimaan ja kirjoittamaan ja kertomaan, että miten historia pitäisi myös niin kuin tulkita. Mutta tästä voidaan, niin kuin ollaankin keskusteltu ja edelleen keskustellaan. Joo, mutta mitäs sitten tapahtui Russille? Eikö se ole nyt vähän ollut niin, että mä ymmärsin, että se oli pikkuhiljaa aika riitaista porukkaa siellä. Mä ymmärsin, että se perimisjärjestys siellä oli semmoinen, että kun hallitsija kuoli, niin valittiin vanhin
seuraavaksi. Ja sä tiedät, mitä se aiheuttaa, jos sä oot niinku porukassa odottamassa, että hallitsija kuolee, että kuka valitaan seuraavaksi. Se on toi Vanhin. Pitäisikö siitä päästä eroon? Ja sä meinaat, että Kiovan suurruhtinaskunnan hovi oli jotenkin niin poikkeuksellisen riitosta ja kuulostaa aika tutulta itse asiassa. Mutta hei, tiedätkö muuten sen, että mikä on jännää, että Kiovan tämä suurruhtinaskunta piti tosiaan, eli Kiovan Rus, tosi tiiviit yhteydet tuonne ihan niin kuin Ruotsin ja Pohjolan suuntaan vielä 1100-luvulla asti. Että oli paljon tämmöisiä prinssejä ja prinsessoja meni edestakas. Niin joo, eri taidan muistaa jonkun semmoisen jutun, joo. Joka kertoo, että siinä mielessä vaikka Kiova kääntyi sitten niin kuin Byzantin ja niin kuin ortodoksisen kirkon vaikutuspiiriin ja suuntaan voimakkaasti, niin samalla säilyy taas niin kuin pohjoiseen päin suhteet voimakkaasti myös alkuvuosisatoina. Niin. Se on muuten mielenkiintoista koska nämä varjaagit tai russit, niin ne aika nopeasti kuitenkin slaavilaistui. Mutta samahan tapahtui Normandiassa, jos miettii myös viikinkejä, jotka saivat nimenomaan, joo, niin kuin, kyllä. Tai suojelusrahana tietyllä tapaa. Normanneista tuli frankkeja. Niin, nimenomaan siis. Ja nimenomaan, että normannit nimi sanoo, että he ovat miehiä pohjoisesta, mutta itse asiassa ne väitettiin samalla tavalla, että parissa sukupolvessa ranskalaistui käytössä, kun meni naimisiin paikallisten prinsessojen kanssa ja paikallisten ranskaa puhuvien ja ranskalaista kulttuuria edustavien naisten kanssa. Mutta se aika pitkään säilyi kuitenkin tämä Kiovan Rus, kunnes tuli taas yksi porukka. Joo, ei ollut mikään 1000-vuotinen valtakunta, mutta aika muutama sata vuotta. Kyllä. Itse asiassa yksi semmoinen, joka myös myötävaikutti niiden alamäkeen, oli se, että 1204 neljäs ristiretki kävi Konstantinopolissa ja siinä oli pieni kiista, kun ne ei saanut jotain maksuja tai jotain. Niin vieraat pistivät ranttaliksi. Pani ranttaliksi ja siinä tuhoutui Konstantinopoli vähäksi aikaa ja Konstantinopoli oli kaikista tärkein Kiovon Russin niin kuin kauppakumppani tai mihin he turvautuivat. Niin se oli jo aika iso isku. Tuliko talouskriisi? Taisi tulla pieni talouskriisi. Nimenomaan. Mutta heti siinä perään kuitenkin saapui yksi porukka taas. Ja hei, muuten mielenkiintoista se, että miten nämä asiat historiassa liittyy toisiinsa, että kuinka paljon on niin kuin sattumaa ja kuinka paljon sellaista, että jossain tarpeeksi lähellä huomataan, että tuossa olisi nyt niin kuin hedelmä kypsänä poimittavaksi, koska siellä on tapahtunut jotain sellaista, joka on heikentänyt niiden tilaa. Mä en tunne tätä, mutta tämä porukka, joka nyt sitten tuli, johon viittaat, eli mongolit, nämä kivat kaverit. Ratsumiehet idästä, niin kysymys kuuluu, se on mielenkiintoista, että käyttivätkö he tilaisuutta hyväkseen vai oliko muuten sitten aika tarvetta lähteä laukkaamaan kohti länttä. Vähän seikkailemaan ja niin. valottaa uutta elinpiiriä. Mutta se oli hurja porukka, joka sieltä tuli ja mehän puhuttiin siinä myös muuten Osmanien yhteydessä. Että joo, kun siinä jaksossa puhuttiin myös siitä. Joo. Että pisti niin turkkilaisheimot pikkuhiljaa niin kuin siltaan ennen kuin sitten Osman ensimmäinen pikkuhiljaa alkoi taas turkkilaisheimojen valtaa Anatoliassa kasvattaa. Itse asiassa sieltä tuli vielä se toinen aalto myöhemmin, joka pani Osmanit taas siltaa, mutta nämä mongolit, niin nehän oli siinä mielessä hurja porukka, että ne eteni aina niin kuin Viinin porteille asti. Puola, Unkari. Joo, ja jopa muistaakseni oli niin, että lähellä Venetsia oli nähty tämmöisiä mongolitiedustelijoita, että aika pitkälle ne kyllä. Joo, aika eksotista meininki, mutta vähän sama tulee mieleen hunnit myös, jotka niin kuin eteni. Joo. Eikö hunnit edennyt ainakin Ranskan, oliko jopa Katalonian asti itse asiassa? Taisi olla, ja sitten tuli visigootit, jotka veti aina tuonne Pohjois-Afrikkaan asti. No sekin vielä jo, että kyllä porukka liikkuu. Matkustelija katsoi, matkustelija näki maailmaa. Mutta joo, mongolit siis 1220-luvulla jo
niin teki Krimille ja Ukrainan eteläosiin tämmöisen, jos ei vallotusretken, mutta tämmöisen sotaretken joka tapauksessa. Ja sitten palasi itään, mutta sitten samana vuonna itse asiassa, mutta sitten seuraavalla vuosikymmenellä alkoi tämä varsinainen valloitus. Joo, mutta kyllä siinä vaiheessa jo voi kuvitella, että Kiovan Rus on jo pyyhitty kartalta pois. Jo hyvin paljon henkitynyt totta kai, että varmaan niin kuin valmis poimittavaksi, koska se ensimmäinen retki on varmaan tuhonnut jo huomattavaa osaa. Siis joo, mongolit, kun eihän nyt pelkästään nyt Ukrainaan tullut, siis nehän oli tuolla kauempana. Niin kuin nyky-Venäjän puolella. Niin ja mitä mä nyt sanoin, Irak, niillä seuduilla. Aina kun ne vallotti kaupungin, niin tapana oli, että tapetaan kaikki asukkaat. Joo, ellei sitten kaupunki heti suostunut antautumaan. Joo, ellei ne heti antautunut. Jos et antaudu, niin nirri pois kaikilta. Mutta se kun mongolit tuli, niin voi sanoa, että joo, ennen kuin kysytte mitään, niin joo, me antaudutaan kyllä, että sitä hätää. Että tervetuloa. Niin joo, mutta tosiaan Moskova ja nämä muut nyky-Venäjän vanhat historialliset kaupungit, niin mongolit vallotti ensin nämä kaupungit ja sitten vasta suuntasi etelään. Ja sitten 1240 sitten usean viikon piirityksen jälkeen Kiovakin lopulta vallattiin. Eli mikäli sitten tämän voisi sanoa niin kuin Kiovan Rusin sellaisena kuin me sen tunnemme, niin sen loppu käytännössä siinä vaiheessa. Mutta kuitenkin mongolit sitten vetäytyi jostain kumman syystä. Ne oli ratsastavaa kansaa, eikä ne eihän ne nyt rupea laittamaan kaupunkia pystyyn ja kauppiaksi tai maanviljelijäksi rupea, vaan ne jostain syystä ne vetäytyy sitten pois ja sitten jäi tavallaan tyhjöä. Joo, mutta siinä kuitenkin se mielenkiintoista, että vaikka sanotaan, että mongoleilla oli ehkä brändiongelma, että maine ei välttämättä niin kauhean kiva tänäkään päivänä, mutta itse asiassa tämä Pax Mongolica oli mongolien niin kuin rauha, niin miettii isolla Euraasian alueella, niin itse asiassa kulttuurit ja yhteiskunnat pikkuhiljaa kukoistivat aika hyvin, että mongoleilla oli itse asiassa sellainen valtio, mies- tai naistaito kuitenkin, että vaikka he aika hurjalla tavalla aika vallottivat ja paljon tuhoa saivat aikaiseksi ja lahtasivat ihmisiä niin kuin vasemmalla ja oikealla, niin joka tapauksessa niin sen jälkeen, kun rauha oli tullut, niin mongolithan olivat aika avoimia niin kuin ulkoisille kulttuurisille vaikutteille ja vastaavaa. Siinä mielessä, että ymmärsivät, miten yhteiskuntia sitten pyöritetään niin kuin myös kauppamielessä menestyksekkäästi. Joo, ne, jotka oli säilynyt hengissä, niin ne käytti heitä hyväksi sitten, että he hoitivat sitten sitä maata, eivät hallineet, mutta oli sanotaan alistuvaisessa suhteessa. Joo, niin kuin vasalli. Käytössä myös paljon vasallivaltioita, jotka niin kuin tietyllä kuuluivat laajasti käsitellen mongoli-imperiumiin, mutta ei välttämättä olleet. Kultainen orda välttämättä olleet suoraan niin kuin sen valtion Eli Kultainen orda oli tämä nimi sille alueelle, minkä he hallitsivat. Joo, vähän sinne voisi sanoa suuntana Volgajoen alajuoksu suurin piirtein. Joo, Ukraina. Ja Ukraina, joo. Kultaisen. Sen vieressä oli vielä, oliko siellä vihreä ja sininen orda? En muista värikoodia, mutta kultainen orda on tämä tunnettu joka tapauksessa. Ja mitä se sitten tarkoittaakaan? Ja perusti sinne sitten tosiaan, tai sinne ilmestyi tämä uusi valtakunta. Hei, ja jännää myös se, että kun nyky-Ukrainan ja Valko-Venäjän myös historiaa ja kulttuuria, ehkä niin kuin jotkut sanoo kansanluonnetta, vaikka mitä vertaa niin kuin Venäjään, niin tätähän usein nykyään painotetaan, että venäläiset jäivät mongolivallan ja vaikutuksen alle paljon pidemmäksi aikaa kuin ukrainalaiset ja valkovenäläiset. Eli se Kultaisen ordan vaikutuspiiri ei ulottunut sitten niin pitkään enää nykyisen Valko-Venäjän ja Ukrainan alueelle, vaan nimenomaan Kultainen orda ja mongolit pitivät joko vasalleina tai suoraan hallitsivat
niin kuin venäläistä aluetta paljon pidempään. Ja mikä myös selittää sitä, että se Venäjän ikään kuin aasialainen ulottuvuus on niin paljon voimakkaampaa kuin mitä se on ollut lännempänä Valko-Venäjällä ja Ukrainassa. Joo. Tämä pitää varmaan paikkansa, koska näihin aikoihin esimerkiksi oli nousemassa Puola, Liettua suurvallaksi ja sieltä suunnasta oli paljon vaikutusta Ukrainan päin. Joo, ja myös Ukrainassa myös menee uskontoraja siinä mielessä, että on totta kai suurena siis kreikkalais-ortodoksinen kirkko, mutta myös nämä uniaatit ja muut, jotka taipuu vähän siihen katolilaiseen suuntaan, niin se Joo, se on muuten mielenkiintoinen se heijastuu aihe. Myös niin kuin lännempänä Ukrainassa voimakkaasti. Joo, se on tämä uniaatikirkko on mielenkiintoinen pointti, koska se tuli taas siitä, että kun Puola, Liettua hallitsi tuossa vaiheessa sitten Länsi-Ukrainaa ja puolalaiset oli katolilaisia ja nämä ukrainalaiset, tai miksi niitä nyt haluan kutsua, ortodokseja. Oli ortodokseja. Joka johti paljon ristiriitoihin myös ja ikään kuin valtataisteluun. Valtataisteluun, että sitten puolalainen aateli oli katolisia ja sitten nämä muut alaiset olivat ortodoksia, niin siinä kävi niin, että ne teki sopimuksen, että Ukrainan ortodoksit olisi paavin alaisena. Eli niin kuitenkin säilyi niitä omat tämmöiset ikään kuin ortodoksisuus, mutta Rooman alaisuudessa omat kuitenkin. Teologiset ja liturgiset perinteet säilyivät, mutta ne oli kuitenkin paavin alaisena, mikä tietyllä lailla sitten erottaa nyt taas niin kuin ukrainalaiset venäläisistä, koska siellä käsittääkseni edelleen on tämä uniaattikirkko vai mikä sitä sanotaan. Joo, Ukrainassa. Ja sitten myös se, että nyky-Ukrainassa ortodoksit, niin kuin, en tiedä, nyt totta kai kaikki, mikä tulee Moskovasta, on aika pannassa Ukrainassa, mutta Ukrainan ortodoksit periaatteessa ovat nyt kuitenkin suoraan Konstantinopolin ortodokseja, niin kuin Suomikin on, siis Suomen ortodoksit, eikä Moskovan alaisia ortodokseja. Mutta tähän pitää liittää vielä se, mikä minusta on mielenkiintoinen lisä tähän Ukrainan historiaan, joka myös osittain sitten, vaikka tämä ei liitykään niin kuin koko nyky-Ukrainan alueeseen, tämä liittyy myös alueeseen, joka on osittain nyky-Ukrainan ulkopuolella, mutta merkittävä osa nyky-Ukrainan niin kuin identiteetin yksi osa muodostuu tästä, eli niin sanotusta Galitsiasta ja Volyniasta, eli tämä Galitsia-Volynian ruhtinaskunta, joka oli niin kuin Ukrainan kaikista se läntisin osa. Niin, läntisin, joo, ja se oli valtavan kokoinen maa-alue sekin, ja ulottui pohjoiseen aika pitkälle yli Ukrainan nykyrajojen Valko-Venäjän puolelle, ja ulottuu vähän sinne enemmän niin kuin Balkanillekin päin. Eli itse asiassa tai Balkanille, mutta kuitenkin sanotaan niin kuin myöhemmän Itävalta-Unkarin alueelle. No. Ja merkittävä oma ikään kuin ukrainalainen identiteettinsä siinäkin, ja siinä, missä Ukraina joksikin aikaa jäi tosiaan mongolien kultaisen ordan haltuun, niin tämä Galitsia-Volynian ruhtinaskunta, jos tuli sitten kuningaskunta ihan myöhemmin, niin se pysyi ihan eri tavalla itsenäisenä ja omana tämmöisenä poliittisena kokonaisuutenaan. Kunnes Puola ja Liettua. Niin sitten sekään ei ollut mikään 1000-vuotinen valtakunta, että sitä kesti 200 vuotta, mutta kuitenkin, että se on muodostanut, ja edelleen tänä päivänäkin, että minkä takia niin kuin länsi-ukrainalaisuus nähdään erilaisena kuin itä-ukrainalaisuus. Joo, johtuu paljon tästä perinnöstä. Mutta ja siinä myös Galitsia-Volynian rooli myös taistelussa niin kuin tatareja ja näitä itäisiä valtaa pitäviä vastaan, ja myös yhteistyössä siis Liettuan ja Puolan ja Unkaria näiden kanssa. Mutta 1340-luvulla sitten tämä Galitsia-Volynia ajautui Puola-Liettuan hallintaan. Joo. Et ankkuroituu siihen niin kuin läntiseen valtaan sitten. Mutta mitä sitten tapahtuu? Arvaa, mitä sitten tapahtuu. Tulee idästä taas yksi porukka.
Timur Lenk. Timur Lenk oli Jatka siitä. Timur Lenk oli kans mongoleja, mutta jos mietitään sitä kultaista ordaa, niin tai se porukka, joka eka oli tullut, niin ne oli jo jakautunut niin kuin moneksi, mikä ne on, kaanikuntia vai miksi niitä sanotaan. Ja uusi isku tuli idästä taas Timur Lenk-henkilön mukaan. Tämä oli 1300-luvun lopussa, mikä oli sitten kuolinisku taas tälle kultaiselle ordalle. Ja tämä Timur Lenk valloitti aina Moskovan ruhtinaskunnan ja Osmanien alueen taas kerran. Ja samanlainen kaveri se oli kuin ne aikaisemmat, että jos kaupunki ei antautunut, niin kaikilta nirri pois. Se oli ilmeisesti näiden mongolien veressä. No, joka tapauksessa... Hyväksi havaittu keino vallottaa ja hallita. No, kyllä se siinä mielessä on, että aika nopeasti sä saat niin kuin vallotettua, jos se sana levii, että nyt tulee mongolit, että mitä pitäisi tehdä, antaudutaanko vai taistellaanko? Kunnes antaudutaan. Eli se oli se seuraava vyöry, joka tuli ja tämä porukka taas uudestaan jakautui sitten, oliko se nyt 8 kaanikuntaan, joista yksi Ukrainan kannalta tärkein oli tämä Krimin kaanikunta. Eli Krimin tataarit nimenomaan myöhemmin. Joo. Porukka, joka tunnetaan sillä nimellä. Joo, ja se pysyi Krimin kaanikuntana, jos sillä nimellä mennään, aina 1783 asti. Ja oli taas niin kuin Osmanien vasalleja. Nimenomaan. Eli kaikki taistelut, mitä käytiin siihen asti, niin Krimin kaanikunta taisteli Osmanien puolella. Ja Krimin tatarista sen verran vielä, että valitettavasti historia ei ollut kauhean hyvä niin kuin heille, koska Stalin ensinnäkin siirsi niitä pois sieltä ja sitten Stalinin jälkeen, Neuvostoliiton jälkeen Krimin tatari alkoi muuttaa takaisin Krimille, mutta nyt sitten Putinin valloituksen jälkeen Krimin tatarilla ei myöskään ole ihan kivat oltavat. Ja he saavat tänäkin päivänä taas elää ikään kuin uudenlaisen sorron alla siellä. Joo, se on kyllä mielenkiintoinen tapaus siinä mielessä, että jos nyt mietitään tämän hetken tilannetta ja kun Venäjä valloitti Krimin, niin toisaalta se Krimi on ollut vähän niin kuin erillään Ukrainasta, noin niin kuin historian saatossa. Niin sehän on melkein kuin saari. Niin, mutta toisaalta silloin kun Ukraina itsenäistyi tässä Neuvostoliiton hajoamisen yhteydessä, niin silloinhan Venäjä sopi, että Ukraina kuuluu, tai Krimi kuuluu siihen Ukrainaan. Ja Krimi oli 50-luvulla siirretty niin kuin hallinnollisesti Ukrainaan. Niin. Että ei ne siinä vaiheessa niin kuin pannut hanttiin. Aivan. Joo, Sevastopolihan ne sai vuokrasopimuksella pitää laivastotukikohdan. Mutta... Että ne tuli vasta niin kuin tämä nykyinen pieni mies Venäjällä, niin sai ajatuksen, että se kuuluukin meille. Ja nyt alan tulkitsee historiaa. Alan tulkita historiaa vähän uudella lailla. Ja niin. Tästä pidänkin tämmöisen 3 tunnin mittaisen luennon teille, että mikä se Ukrainan oikea historia on. Mutta hei, tähän liittyy myös, kun mennään tässä vuosisatoja niin kun eteenpäin, ne tulee Krimin tataarit ja se Krimin, mikä se nimi olikaan? Oliko Krimin kaanikunta vai? Mä luulen, että se oli Krimin kaanikunta. Niin myös he liittyy tai olennaisesti tähän ja orgaanisesti tähän liittyy totta kai kasakat, joka on taas toinen, jos puhuttiin äsken siitä, että Galitsia ja Volynia Länsi-Ukrainassa on merkittävä tämmöinen kulttuurinen ankkuri sille, mitä Ukraina on tänä päivänä ja paljon tulee sitä perintöä sieltä, niin totta kai Ukraina ei voi mainita ilman kasakoita ja heidän vaikutustaan Ukrainan identiteettiin. Se on kyllä mielenkiintoinen porukka, koska on. Koska siitä tulee vähän villi länsikin mieleen, vähän niin kuin, tiedätkö, lännen jotenkin vallotus ja pioneerihenki. Kyllä, joo, koska ne oli tietyllä lailla niin kuin tämmöisiä lainsuojattomia. Ja se, miten se syntyi se porukka oikeastaan oli, kun tämä Timur Lenkin porukka, jotka kävi tuhoamassa kaiken, vetäytyi, niin sinne Ukrainan aroille
jäi pelkkää tyhjyyttä periaatteessa. Ja Etelä-Venäjälle myös. Niin, se on aika iso alue, joo, kyllä. Ja, erilaisia kasakkaporukoita. Joo, että se oli niin kuin, periaatteessa se kuului Puola-Liettualle se alue. Jo Mustallemerelle asti. Niin, mutta käytännössä esimerkiksi Puola-Liettuassa oli maaorjuus vallalla. No, jos sua ei huvita olla maaorja, ketä huvittaa olla maaorja? Aivan. Niin sä lähdet livokkaan etelään rannikolle sinne aroille, missä sitten pikkuhiljaa kerääntyy tämmöistä porukkaa. Joo, ja aika sekalaista seurakuntaa itse asiassa. Oli näitä karaneita maaoria ja oli ihan seikkailijoita. Oli varmaan joku aatelinen, joka oli menettänyt jostain asemansa. Syystä nimenomaan, tai ihan, en tiedä, oliko niinku ehkä hirveästi vapaita metsästäjiä ja kalastajia ei ollut, mutta joka tapauksessa niinku kaiken näköistä. Ja sieltä tuli myös etelästä väkeä Osmanivaltakunnan puolelta, ehkä siellä oli tataareja, että kasakat on itse asiassa aika... Se ei ole mikään niinku tietty... Niinku homogeeninen ryhmä, ei. Joo, että se on porukka, joka on pantu kasaan ja vähän Mutta alkoi muodostaa, vähän jos miettii, että vähän tämmöistä heimoyhteiskuntaa, niin alkoi aika nopeasti, kun tämähän alkoi niin kuin 1500-luvulla, niin alkoi muodostaa kuitenkin tämmöisen niin kuin, ja kun englanniksi sanotaan niin kuin nimellä polity, eli tämmöisen niin kuin poliittisen kuitenkin kokonaisuuden, eli ikään kuin, valtion. Joo, se on totta, että sinne niin kuin muodostui itse asiassa, vaikka se ei ollut niin kuin valtio, mutta siellä oli eri niin kuin kasakoiden hallitsemia alueita, joissa oli omat säännöt ja lait ja oli systeemit. Päämies, se oli hetmanni. Ja tiedätkö, mistä hetman nimi mutta tulee itse asiassa? Varmaan Ruotsista. Ei, se on se aika lähellä germanin kieli. Se tulee Hauptmannista. Eli Hauptmann. Myös tässä on jännä, eli kapteeni, siis tämä on jännä myös. Tässä on myös vähän osoitus siitä niin kuin Ukrainan mielenkiintoista myös läntisistä yhteyksistä ja myös niin kuin raada, eli tämä niin kuin Ukrainan niin kuin parlamentti. Se on sama kuin raat, eli raati. Se on tullut Suomesta. Sekin on saksan, tai ainakin saksan kielestä. Että miettii vähän sitä Itävallan Unkarin vaikutusta ja sen saksankielisen maailman vaikutusta, niin jännä, että jopa niin kuin kasakoiden hetman Hauptmann sanasta on otettu, että se on aika mielenkiintoista. Aika hyvä. Siis itse asiassa kasakkas sana tulee Turkista, kasak. Muuten ei saa sekoittaa Kazakstanin se on ihan kasakkeihin. Se on niin kuin eri porukka, vaikka sana kuulostaa hyvinkin paljon samalta. Että se kasak tarkoittaa nimenomaan vapaamies seikkailija turkiksi kasak. Mutta eli... Se on hieno käsite. Ja 1500-luvulla tosiaan Ukrainan alueelle alkoi niin kuin näitä yhteisöjä, kasakoiden yhteisöjä muodostua, niin sitäkään ei niin pitkään kestänyt sitä kasakoiden niin kuin hallitseminen. Niitä oli erilaisia alueita, joilla oli enemmän itsenäisyyttä ja autonomiaa, joilla oli vähemmän, mutta kuitenkin pikkuhiljaa muodostui siis erilaisia kasakka tämmöisiä alueita, jossa oli omat johtajat ja systeemit. Mutta sitä ei hirveän pitkään kuitenkaan kestänyt, että oli oikeastaan tämmöinen kuin 200 vuoden välivaihe, voisi sanoa Ukrainan historiassa. Mutta kasakoiden joukosta nousi yksi ylitse muiden. Bohdan Melnitski, tarkoitat varmaan häntä. Se on vähän vaikea Sano uudestaan. Bohdan Milnitski. Okei. Eikö se ole aika lähellä? Joo, mä ajattelin, että mä en vitti sanoa sitä, että mä annan sun sanoa sen. Mun briljardi, kiitos Serkku. Joo, eli Bohdan, vaan meidän kesken. Hän alkoi kapinoida Puolaa vastaan. Koska ei suostunut siihen koska Puolan periaatteessa se alue oli niin kuin Puolan hallitsemaa, vaikka puolalaiset ei siellä paljon varmaan pyörinyt kasakoiden seassa. Joo, siellä on vähän niin kuin Puolan ja Liettuan. Se on vähän kuin sama kuin miettii Itävalta ja Unkari. Että periaatteessa Puola Liettua on niin kuin samaa valtiota, mutta siinä oli myös heidän keskinäinen rajansa, joka halkoi myös niin kuin Ukrainaa ja Valko-Venäjää. Itse asiassa taisi olla niin, että Liettualle kuuluu vähän niin kuin se nykyinen Valko-Venäjä-alue. Joo, ja Puolalla oli sitten osia ehkä Pohjois-Ukrainasta. Niin. No anyway, tämä Bohdan, mikä se oli? Melnitski. Hyvä. Niin se ajatteli, että hän
ajaa puolalaiset, tai ei tarvitse hirveästi ajaa pois, kun niitä ei hirveästi ollut siellä, mutta hän haluaa perustaa oman. Jolla 1600-luvun puolivälissä muuten ihan vaan kronologiassa. Joo, eli tämä oli 1648, kun hän nousi johtajaksi. No, eli alkoi laaja kapina ja vapaustaistelu, ja ei oikein mennyt hyvin, ja harmittava kyllä joutui pyytää apua. Mistä se pyysi apua? Moskovan, Pietarin, siis Venäjän suunnalta. Ja itse asiassa tämä liittyy vähän tähän niin kuin ortodoksiseen, myös katolisia puolalaisia vastaan. Joo. Tähän liittyy, että Venäjä, tsaari Venäjä tässä tapauksessa tuntui niin kuin luonnolliselta liittolaiselta, koska tässä niin kuin yhdistyy myös niin kuin ortodoksien intressit tietyllä tapaa. No, lopputulos oli se, että Venäjän avulla saivat työnnettyä puolalaiset, tai sanotaan ei työnnetty, mutta vapautettu oma alueen. Ja tämän jälkeen solmittiin, tai itse asiassa se oli niin, että kun he pyysivät sieltä Venäjältä apua, he solmivat tämmöisen sopimuksen, joka on nimellään Perijaslavin sopimus. Perejaslavi. Se on hyvin sanottu. Perijaslavin sopimus, hyvin sanottu. 1654. Niin tämä on merkittävä vuosi. En tiedä ihan, mulle ei selvinnyt ihan, että mikä itäslaavilainen aksentti sulla tuossa oli, mutta hyvältä se kuulosti. Kiitos. Minkä alueen aksentti, mutta se kuulosti hyvältä. Niin tämä on merkittävä vuosi 1654. Palaan siihen kohtaan. Eli kasakat siirtyi sitten, joo. Joo, sopimuksen tuloksena oli se, että kasakat tunnustivat Venäjän yliherruuden Ukrainassa. Ja samalla sitten sai sitä sotilastukea. Joo, mutta tietty se autonomiahan aluksi ainakin siinä vähän säilyi. Että vähän tällainen diili, joka osoittautui myöhemmin kasakoille ei niin hyväksi, koska tästä on ollut myös vähän kiistaa siitä, että itse asiassa sitä alkuperäistä sopimustakaan ei oikein niin kuin tiedetä tai ei ole täyttä sisältöä. Niin, ei ole löytynyt siis niin kuinka paljon itse asiassa autonomiaa heille kuuluu ja mitkä olivat ne lupaukset. Mutta joka tapauksessa tulkinta kai oli se, että kasakat askel askeleelta menettivät sitä autonomiaansa. Nimenomaan. Tilanteessa, jos he luuli, että he olisivat niin kuin itsenäisempiä kuin mitä he oikeasti sitten olivat. Lopputulos oli se, että kasakoiden ja Venäjän välille tuli riita ja sitten Bohdan Melnitski pyysi apua Ruotsista. Joo, itse asiassa, ja siellähän nousi toinenkin tällainen merkittävä kasakkajohtaja, kun tullaan sitten 1700-luvulle ja suureen Pohjan sotaan, jossa Kaarle 12 taisteli sitten Pietari suurta vastaan, Venäjän tsaaria vastaan. Eli siellä sitten Ivan Mazepa. Seuraava sankari. Kyllä. Mutta mä palaan vielä tuohon Perijaslavin sopimukseen. Nimittäin siinä, kun sovittiin, että Ukraina-kasakat on Venäjän yliherruuden alla, niin tämä voidaan katsoa, että se olisi niin kuin oikeutus Mr. Putinille ottaa Ukraina haltuun. Toisaalta tämä voisi kuvitella myös, koska tämä Bohdan Melnitski oli tavallaan Venäjän historiassa sankari, mutta samalla tavalla myös Ukrainan sankari. Niin, koska hän taas vapautti niin kuin kasakat Puolan ikeestä. Ja myös, ja itse asiassa tämä sopimus Melnitski itse ja sopimus Venäjän kanssa, sehän turvasi myös kasakka-alueita niin kuin osmaneja vastaan. Siinä oli hyvin paljon tämmöistä reaalipoliittista käytännönkin hyötyä, mutta lähinnä iso kysymys siinä on se, että kasakat kokivat itsensä niin kuin tietyllä tapaa petetyksi sitten pikkuhiljaa, että koska kaikki valta lopulta otettiin heiltä pois askeleelta, niin joka tapauksessa se, mitä he niin kuin lähtivät hakemaan
jäi tyhjä käsi. Perijaslavin sopimuksesta, niin lopulta jäi niin kuin luu vetävän käteen. Kyllä, koska lopputulos oli se, että länsipuoli hallitsi Puola ja itäpuolta Ukrainasta hallitsi Venäjä sitten lopulta. Ja sen takia Ivan Mazepa, joka oli taas yksi kasakka-johtaja, Ivan Mazepa, se on helppo nimi, niin hän kääntyi sitten Kaarle 12 puoleen ja taisteli sitten Venäjää vastaan. Ja suuri Pohjansota. Kyllä, ja Ivan Mazepa ei ole ainakaan nyt venäläisessä silmissä mikään hirveän suuri kasakkasankari verrattuna ehkä Melnitsiin. Mutta mehän tiedetään, mitä suuressa Pohjansodassa kävi. Eli nyt me ollaan 1700-1721, suuri Pohjansota. Ja Ruotsin suuri sankari Kaarle 12. Ja Mazepa molemmat hävisivät. Taistelu oli Poltava nyky-Ukrainan alueella. Niin. Poltava. Lopputulos oli se, että Kaarle lähti Osmannien luo viettää toipulaslomaa 5 vuodeksi, kunnes palasi takaisin Ruotsiin jatkamaan taistelua. Kuoli Norjassa. Monen helpotukseksi. Ja itse asiassa niin kuin legendan mukaan hän toi kaalikääryleet ja lihapullat mukanaan Turkista. Bender, joka kuului silloin turkkilaisten valtakuntaan, Osmanien valtakuntaan. Pitääkö sitä paikasta? En tiedä, mutta Mammas Köttbullar ja Swedish Meatballs ja kaalikääryleet niin olisivat tämän tarinan mukaan turkkilaisia alkujaan. No joo, mutta nyt kun ollaan 1700-luvulla, niin Ukraina on tavallaan kahden porukan käsissä. Ja nimenomaan se vielä, että Ivan Mazepan kukistumisen jälkeen, kun hän valitsi ikään kuin väärän puolen, liittoutui ruotsalaisten kanssa, niin sen jälkeen kasakoiden autonomia viimeisetkin rippeet alkoi häipöä sitten ja Venäjä otti sen lopullisenkin vallan sitten kasakka-alueesta. Joo, siis viimeistään Katariina Suuri sitten lakkautti nämä hetmanit, oliko se nyt 1764, jos heitän tuosta jostain lippiksestä. Mutta mitä tapahtui sitten? No, Puola, se suuri valtio, supistui olemattomiin. Ja Puola-Liettua myös itse asiassa, niin jos menee vielä taaemmas, niin häipyi sitten historian siiviltä. Joo, koska Venäjä oli nyt nouseva valta, Preussi oli uusi tähti. Itävalta oli ollut jo aika pitkään. Niin päättivät, että tossahan on hyvää maata meille. Ja 3 kertaa. Kolmas kerta toden sanoo. Joo, 1772, 1793 ja lopulta 1795 jakoivat Puolan keskenään niin, että Puola hävisi kartoilta. Ja nimenomaan Länsi-Ukrainassa, eli se Galitsian alue, josta alussa myös puhuttiin, joka oli oma kuningaskuntansa, niin osa siitä siirtyi Itävalta-Unkarille. Ja sekin vaikutti nimenomaan voimakkaasti sen alueen kulttuuriseen identiteettiin ja historiaan. Nimenomaan. Ja edelleen näkyy nykypäivän Ukrainassa. Se alue Ukraina, joka on niin kuin hyvin vähän ollut niin kuin venäläisen kulttuurivaikutuksen alainen suhteessa muihin osiin. Lviv. Kyllä, aivan. Joka on ollut myös Lvov puolalaisittain. Tai josta on kiistelty nimenomaan. Niin, aivan nimenomaan. Joo. Saksankielisenä ja hyvin suuri juutalaisväestö myös. Kyllä. Liv, ennen Lov, toista Lemberg. Kyllä. Ja mikä se on serbokroateksi? Sitä mä en tiedä, mutta kun tarina kertoo siihen liittyen itse asiassa, tämä on ei Lemberg, Lviv, Lvov, vaan vielä lännempänä, jossain ihan siis nyky-Ukrainan rajakylässä, niin tarina kertoo, että oli mies, joka oli syntynyt joskus 1900-luvun ihan alussa tai 1800-luvun lopussa. Ja hän sanoi, että hän ei ole koskaan kylästään minnekään matkustanut, koskaan asunut missään muualla. Ja hän on siinä kylässä
koko 100-vuotisen melkein ikänsä elänyt, mutta hän on ollut niin kuin 5 valtion kansalainen. Kansalaisuus vaihtunut 5 kertaa. Kertoo hyvin paljon myös näistä siis. Ja hän oli Puolan, tosi Lvovista vai? Ei kun ihan jostain rajakylästä, siis vielä lännempää. Mutta kertoo hyvin tästä Puolan, Itävalta-Unkarin, Venäjän, Neuvostoliiton, Ukrainan ja eri Ukrainoiden tullaan niin siihen kohta myös historiasta. Eli siellä on rajat vaihtunut ja valtaa pitävät vaihtuneet tiiviiseen tahtiin. Mutta Puola hävisi, Ukraina jäi. Joo, mennään tässä. Hypätäänkö eteenpäin? Joo, tässä olisi 10 minuuttia suurin piirtein, jos me pidetään kiinni siitä meidän tunnista, mitä ei tarvitse pitää. Mutta joo, alussa luvattiin jo, että ei käsiteltäisi enää sitten niin kuin varsinaista Neuvosto-Ukraina-historiaa, eikä tätä nyt 2000-luvun historiaa, vaan meidän matka päättyy siihen, kun Ukraina ensimmäisen kerran tällaisenaan, kun me sen nyt tunnetaan ikään kuin itsenäistyi, eli sitten ensimmäisen maailmansodan päätteeksi, niin voisi mennä siihen nyt nopeasti, tai ei nopeasti, vaan siis semmoinen hyppäys, että 1840-luvulla se semmoinen kansallisuusaate Ukrainassa alkoi muun Euroopan trendin mukaisesti. Kyllä. Mehän puhuttiin aikaisemmin, että 1848 oli Euroopan hullu vuosi. Joo. Paljon voimakkaita kansallisuusaatteita, paljon liikehdintää syntyi eri puolilla Eurooppaa. Myös Ukrainassa nousi tämä ajatus voimakkaammin siitä, että meillä on oma kulttuuri ja oma kieli ja me ollaan oma kansa. Että tämä ei ole yhtä kuin, niin kuin muu Venäjä, vaan me ollaan oma kulttuurimme ja muun muassa tämmöinen nykyään legendaarinen ja myöhemmin sitten pannaan joutunut runoilija eli Taras Shevchenko, joka on Ukrainan kulttuurin suuria miehiä ja suuria nimiä, niin hänen myös niin kuin työnsä myötä 1800-luvun puolessa välissä tämä kansallisuustunne alkoi sitten voimistua. Ja itse asiassa me tiedetään jo Suomenkin historiasta Venäjän vallan alla, että erilaisia kausia oli, jossa joko kulttuuri sai niin kuin rehottaa ja kasvaa vapaasti ja toisaalta oli sitten aikakausia, jolloin yritettiin sitä Ukrainan kulttuurista kehittymistä niin kuin venäläistämään ja estämään, niin tätä jatkoi sitten, kunnes tullaan itse asiassa ensimmäisen maailmansodan tapahtumiin. Siinä alkoi tämä suuri murros sitten, ja totta kai suuri murros senkin takia, että Venäjän keisarikunta imperiumi hajosi näiden muiden eurooppalaisten imperiumien mukana. Nythän me ollaan vähän niin kuin tavallaan jatkumossa edellisestä jaksosta, Baltia. Joo, hyvä. Ja sen takia itse asiassa mä tämän Ukraina-aiheen myös osittain tähän lähetykseen valitsin, että se, niin kuin puhuttiin viimeksi silloin, niitä jatkaa niin kuin aika luonnollisella tavalla sitä Baltian ja Puolan ensimmäisen maailmansodan lopun tapahtumia. Joo, eli tässä on ihan sama kysymys kuin siinäkin jaksossa, että tässä on eri valtioita, joilla on omat, sanotaan, edut mielessä. Tässä on Venäjä, tai sanotaan punaiset, bolshevikit haluavat, että Ukraina kuuluu heille. Ukraina haluaa itsenäistyä. Sitten on saksalaiset, joilla on intressit ottaa Itävalta-Unkari. Sitten syntyy jossain vaiheessa Puola sodan jälkeen. Heillä on omat intressit. Mutta mennäänkö vähän niin kuin pikkasen järjestyksessä, mitä siinä oikein tapahtuu? Koska tämä on taas semmoinen, sanotaanko, että helvetimoinen sotku. Joo, se on vähän sama kuin tosiaan, kun tulee todellakin mieleen nämä niin kuin Baltian tapahtumat. Ja me vois mennä tässä tosiaan siihen niin kuin pisteeseen ensin, tai lähtöpisteeseen, että Nikolai II luopui siis kruunusta maaliskuun 17 vallankumouksessa. Tuli Kerenski. Kyllä, ja siinä Ukrainassa totta kai syntyi jonkunnäköinen poliittinen tyhjiö sitten, että hetkinen, että mitä nyt tehdään. Ja kuten äsken puhuttiin, niin Ukrainassa oli jo alkanut syntyä tämmöinen kansallisuustunne siitä, että mehän voitaisiin ottaa kohtalo tavalla tai toisella niin kuin omiin käsiimme. Ja pitkään oli vähän niin kuin siinä vaankiellä se, että miten Ukrainassa tilanne nähtiin, että oliko niin kuin ikään kuin tarkoitus, että Ukraina olisi ollut täysin itsenäinen oma maansa vai jonkunnäköisessä federaatiossa, voimakkaassa autonomiassa suhteessa niin kuin Moskovaan ja Pietariin, eli Venäjään.
Joo, siinä oli varmaan vähän semmoinen ajatus, että eihän me nyt uskalleta nyt ihan itsenäiseksi ryhtyä. Ja Kerenski jopa lupasi Ukrainalle autonomian. Mutta Kerenskihän nyt ei kauan ollut puikoissa, että sitten tuli lokakuun vallankumous, jolloin bolshevikit tuli valtaan. Ja siitä seurasi se, että bolshevikit, siis bolshevikkeja oli ympäri Venäjää, niitä oli jo siellä Ukrainassa tietenkin, niin he yrittivät sitten kaapata vallan Kiovassa. Epäonnistuivat kuitenkin, no mutta osa porukasta sitten perusti Harkovassa Ukrainan neuvostotasavallan. Ja mutta bolshevikit itse asiassa noiden muutaman vuoden aikana vallotti Kiovan 3 otteeseen. Niin, mutta arvaat, jos me puhutaan nyt Kiovasta vuosiin 1918-20, niin arvapas kuinka monta kertaa se vaihtoi omistajaa. Kiova. Niin. Kun miettii, miltä kaikilta suunnilta vallottajia tuli näiltä aiemmin mainitsemilta tahoilta, niin mun veikkaus on, että olisiko vaihtanut omistajaa 7 kertaa vaikka. No se vaihtoi 16 kertaa. 16 kertaa. Niin siinä voi kuvitella asukasta Kiovassa, että herää yksi päivä, niin taas uusi porukka ja sun pitää olla niinku tavallaan niiden kannattajia. Sulla on niinku komerossa erivärisiä lippuja ja sä menet liehuttaa taas. Niin. Ja henki välttämättä ei ole kauhean kallis myöskään. Ei ole kovin kallis, koska osaporukasta oli semmoisia, että okei, että sä olet näköjään bolshevikki, kun sä viimeksi täällä oli bolshevikit. Joo, siihen liittyy nimenomaan että kansallisuusasiat, myös suuri juutalainen vähemmistö, jota kohdeltiin totta kai myös todella kaltoin, niin kuin tiedämme eri pogromeista ja vastaavaa näinä vuosina muun muassa myös. Ja se oli todella paljon siis erilaisia niin kuin eri ryhmien intressejä ja siellä kohdeltiin eri ryhmiä niin kuin hyvinkin julmasti ja monella eri tapaa. Kyllä, piti olla tosi skarppi, että mitä lippua sä menet heiluttaa. Kyllä. No, anyway, se liikehdintä kulki ihan vähän niin kuin sillä tavalla, että bolshevikit tammikuussa 18, eli ensimmäinen maailmansota oli vielä meneillään, työnsi nämä ukrainalaiset, niitä voi nyt kutsua ukrainalaisiksi, ne jotka oli julistautu itsenäiseksi. Niin ja plus ja tähän väliin se, että itse asiassa tosiaan 2 niin kuin Ukrainaa, tämä länsiosien Ukrainan kansantasavalta ja sitten itäosien Ukrainan sosialistinen neuvostotasavalta, niin, joka oli siis niin kuin bolshevikki. Joo, se porukka, joka Harkovissa julistautui neuvostotasavallaksi. No, sota oli edelleen meneillään ensimmäinen maailmansota, niin apua haettiin tietenkin Saksa Itävalta Unkarista ja ajettiin bolshevikit pois. No, saksalaiset eivät kuitenkaan tykänneet tästä porukasta, joka oli julistautunut itsenäiseksi. Joo, koska ne pelkäsivät, että nämä viljat ja muut toimitukset, jotka Ukrainasta oli luvattu Saksalle, joka totta kai on hyvin tärkeä sodankäynnin kannalta. Jo sen takia, että Saksa oli eristetty niin kuin meriteitse kaikesta ulkomaankaupasta. Nimenomaan. Niin he halusivat turvata sen viljansaannin sitten. Eli ja raaka-aineet. Pani pystyyn pienen vallankaappauksen ja pani oman niin kuin, kaverin niin kuin, taas valta vaihtui Kiovassa. No, tätä kesti siihen asti, kunnes ensimmäinen maailmansota loppui 11. marraskuuta 18. Saksalaiset vetäytyivät ja jälleen tuli tämä, nekin oli tietynlaisia sosialisteja, nämä ei-bolshevikit. Ne tulivat valtaan taas. No, lopputulos kuitenkin, jos mietitään tätä, mitä siellä tapahtui, oli se, että siellä oli joka tapauksessa näitä valkoisia. Koska tämä liittyy taas Venäjän vastavallankumoukseen, niin. Eli nämä valkoiset kenraalit, jotka toimivat sillä suunnalla. Anton Denkinin ja Piotr Wrangelin valkoiset olivat taistelemassa siellä bolshevikkeja vastaan. Nämä ukrainalaiset taistelivat bolshevikkeja vastaan. Sitten, ja osittain näitä valkoisia kenraaleja vastaan joskus samalla puolella, eli tämä vähän kun puhuttiin sitä Baltiasta viime jaksossa, niin aikamoinen sekamelska ja vähän kaikkien sota kaikkia vastaan. Niin, koska tähän liittyy vielä muutama muu porukka. Eli hei, yhden mä mainitsen, muun muassa vihreä armeija. Vihreä armeija,
ne ei ollut mikään luonnonsuojelijoita, vaan... Ei ollut ekoarmeija siinä vaiheessa vielä, ei. Mutta tämä nationalistien liitto. Joo, ne oli lähinnä talonpoikia ja tämmöisiä, jotka halusivat vaan... He eivät halunneet bolshevikkiä viemään pois meidän maata. Eikä halunnut myöskään niin kuin venäläisiä valkoisten kenraaleiden tyyliin valtaa. Tietynlaisia maorioja taas, vaikka maorius oli kyllä poistettu. He halusivat olla itsenäisiä maanviljelijöitä, jotka hallitsi oman plänttinsä. Ja näitä vähemmistökansoja oli myös mukana tässä vihreässä armeijassa. Eli nämä vihreät taisteli itse asiassa bolshevikkeja vastaan, valkoisia vastaan. Anarkisteja vastaan. Anarkisteja, niin se oli yksi porukka kanssa. Musta armeija, anarkistit. Jota johti kuka? Tämä pystyn sanomaan. Nestor Mahnon. Nestor Mahno, kyllä. Tämä legendaarinen, joka sitten joutui maanpakoon. Ja vähän niin kuin nämä muut myös, ehkä tyypillistä tuossa niin kuin myöhemmin Neuvostoliiton historiaa, niin moni, joka joutui pakenemaan maasta, niin muutama harva ehkä kuoli luonnollisen kuoleman, mutta loput sitten nirhattiin lännessä Neuvostoliiton salaisen poliisin toimesta. Lähetettiin asemies paikalle. Joo. Mutta niin kuin sanottu, että täällä oli niin kuin hirveät tsempalot meneillään. Ja tässä on yksi hyvä pointti, nimittäin on väitetty, että kun tämä musta armeija eli anarkistit. Anarkistit taisteli bolshevikkien puolella näin alussa. Ja nimenomaan siis, koska bolshevikit pitivät, he edustivat samaa periaatteessa tämmöistä niin kuin äärivasemmistolaista maailmankuvaa ja valtaa. Nestor Mahnon oli bolshevikkien mies Ukrainassa, vaikka olikin anarkisti. No anyway, on väitetty, että kun musta armeija löi valkoisen armeijan Peregonovskan taistelussa 1919 syyskuussa. Jos he eivät olisi onnistuneet tässä, niin valkoinen armeija olisi ehkä päässyt marssimaan aina Moskovaan asti. Nehän oli aika itse asiassa tekivät aika niin kuin hyvin matkaa Moskovan suuntaan valkoinen armeija jossain vaiheessa. Eli väittämä on, että anarkistit pelastivat Neuvostoliiton. Nestor Mahno. Niin, mutta Nestorille kävi niin, että kun valkoiset oli lyöty, niin totta kai bolshevikit halusi päästä eroon anarkisteista. Eihän se nyt sopinut, että samaan pöytään. Joo, bolshevikit ei oikein tykännyt niin kuin toisinajattelijoista, ja vaikka kuinka niin kuin samaa jollain tavalla poliittista maailmaa olisi edustanut, niin jos oli vähänkin eri näkemys, niin se ei bolshevikeille kelvannut. Se ei sopinut. No, kaikki päättyi sitten lopulta kuitenkin niin, että bolshevikit saivat Ukrainan lähestulkoon itselleen. Siinä oli pieni toivo, kun Puola, joka oli valtio, joka oli syntynyt uudestaan. Muistamme, kun se tuhoutui, hävisi maailmankartalta viimeistään 1795. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen Puola synnytettiin uudestaan. Niin kuin moni muukin valtio. Niin, vähän Puola kaistaleella pohjoisesta etelään, Itä- ja Länsi-Euroopan välissä. Niin bolshevikithan yritti vallottaa Puolankin ja puolalaiset löivät bolshevikit takaisin 1920 Varsovan porteilla. Josef Pilsudski, Puolan suuri sankari, löi bolshevikit ja lähti työntämään bolshevikkeja takaisin aina Kiovaan asti itse asiassa. Mutta sitten lopulta tekivät rauhan bolshevikkien kanssa, Riian rauha 18. maaliskuuta 2021. Ukraina länsiosa jäi Puolalle ja Neuvostoliitto sai loput. Eli Lemberg, Lviv, Lvov, niin se oli muutaman vuoden puolalainen Kaakkois-Puolan kaupunki. Kyllä. Eli Ukraina eli lyhyen itsenäisyyden tässä vaiheessa, vaikka se itsenäisyys tarkoitti sitä, että siellä Ukrainan aroilla ja pelloilla pyöri, mä en nyt jaksa laskea, 7 ehkä erilaista armeijaa, kaikki menossa eri suuntaan ja törmäili toisiinsa ja ampui toisiaan. Eli jos me nyt katsotaan tätä Ukrainan historiaa näin niin kuin
jälkipäin, niin kyllä niillä on ollut surkeat oltavat, jos mietitään, että siellä on aina taas tullut niin kuin mongoleja ja tullut mitä milloinkin. Joo, vallottaa eri suunnilta. Ja sitten mietti vielä tässä näitä traagisia ensimmäisen maailmansodan lopun kaoottisia hetkiä, jossa valta vaihtuu jatkuvasti ja porukkaa kuolee kuin pipoo, niin myös sitten se Neuvosto-Ukrainan historia jatkuu yhtä verisenä. Siinä on Neuvostoliiton aikaansaama Holodomor, eli tämä kansanmurha nälänhätä 30-luvulla, joka tappoi siis miljoonia ukrainalaisia. Ja niin, ukrainalaiset eturivissä kärsimässä toisessa maailmansodassa Saksan hyökkäyksestä. Ja sekin on mielenkiintoinen vaihe, kun miettii, tuhottiin moneen kertaan ja koko juutalaisväestö Ukrainassa. Niin, kun miettii Ukraina toisen maailmansodan aikana, niin hehän olivat olleet Neuvostoliiton alla parikymmentä vuotta. Ja se oli ollut hirveätä kärsimystä. Niin he tietenkin odottavat, että saksalaiset tulee. He muistivat, kun saksalaiset tuli ensimmäisen maailmansodan aikana vähän niin kuin pelastamaan heitä. Että tilanne ei voi olla yhtä paha kuin Neuvostoliiton aikana. Ja saksalaiset tulee ja tilanne on yhtä paha, ellei pahempi. Niin, ja ajattelin, mikä suuri niin kuin strateginen töppäys myös Saksalta, että kohteli ukrainalaisen niin kuin kohteli. Et siinähän moni ukrainalainen lähti Saksan joukkoihin ihan niin kuin sen takia. Ja just tämä, kun puhuttiin myös, että Länsi-Ukrainassa oli kuitenkin niin kuin katsottu aina ihan eri tavalla länteen muutenkin kuin Itä-Ukrainassa esimerkiksi. Joo, että kyllä se Ukrainan historia on aika pitkälti kärsimyshistoriaa, että itse asiassa silloin, kun meillä oli tämä Bohdan Melnitski, kasakkajohtaja, niin sen jälkeen, kun hän kuoli 1657, niin oli Ukrainassa taas semmoinen tyhjiö tavallaan, oli sisäisiä riitoja, että kuka kasakka ottaa vallan, niin sitä aikaa tai vaihetta on kutsuttu Ukrainassa raunioitumisen aikana. Se kertoo aika paljon. Ajaksi, joo. Niin. Raunioitumisen ajaksi. Niin. Joo. Että se kertoo aika paljon, että miten ne itsekin on ajatellut näitä elämänvaiheita. Joo, että sanotaan näin niin kuin jotenkin moraalisesti, että toivoisi todellakin niin kuin Ukrainalle jossain vaiheessa vähän pidempään niin kuin rauhaa ja hyvinvointia ja muuta. Ja se on mielenkiintoista siinä myös, että nämä rajat, joista nyt edelleen siis taistellaan, mikä sitten onkaan Putinin ihan lopullinen tavoite tai mihin hänet ehkä pakottaa sitä suostumaan ja niin edelleen. Se on toinen kysymys, mutta myös tämä, että Ukraina tosiaan niin monimuotoinen historia, niin alueena niin monimuotoinen ja tosiaan niin kuin venynyt ja paukkunut vähän jokaiseen suuntaan, että myös se, että mikä se Ukrainan tarkkaan niin kuin raja-alue on, niin sekin on historian varrella muuttunut. Ja mitä Ukraina on itse asiassa, tämä vanha rajamaa, niin sekin on muuttunut historian varrella sitten, niin kuin monen muunkin valtion kohdalla, että aika harva valtio on niin kuin alueeltaan monoliitti, joka on aina pysynyt samanlaisena ja itsestäänselvänä jollain tavalla. Niin, eikö Suomeltakin puutu joku osa? Näin ne väittää, joo, mutta esimerkkiä nimenomaan, että aika harva valtio on sellainen, jonka rajat olisivat jotenkin niin kuin ikuiset. Portugali? No aika pitkä. Onko 500 vuotta ollut suurin piirtein? Mutta okei, se on menettänyt siirtomaitaan, niin senkään niin kuin tietyllä tapaa. Niitä ei lasketa. Ei, niitä ei lasketa. Mutta taisi Espanja vallottaa se kerran. No joo. Kyllä, joksikin aikaa. Ei mennä siihen. Ei mennä siihen. Hei, mä tiedän, että se oli joku tuossa viime jaksossa. Sä haluaisit jotain, oliko se korjaus tai mikä siinä ei se ollut viime jaksossa, se oli meidän Osmanin jakso. Osmanin jakso, joo. Niin, kun mä kuuntelin sitä ja mainostin, että Mika Valtorin kirja Mikael Angelos heti särähti korvassa. Ei ole Mikael, vaan se on Johannes Angelos. Ja meidän yksi tarkkaavainen kuuntelija Annika antoi palautetta. Antoiko hän ystävällistä kriittistä palautetta, rakentavaa? Antoi ystävällistä ja suositteli myös muita kirjoja. Esimerkiksi Mikael Hakim ja Mikael Karvajalka ja Antti Tykinvalaja. Ja totta kai Sinuhe Egyptiläinen. Sinuhe Egyptiläinen, mutta nämä edellä mainitut, nämä kaverit seikkailevat Osmannin valtakunnassa. Okay. Kiitos Annika.
Kiitokset Annikalle. Pitäisi tosiaan lukea. Totta kai Mika Valtaria pitäisi lukea niin kuin enemmänkin. Oliko sinulla vielä jotain? Jos tulee Annikalta joltain muulta muuten jotain, mitä haluaisi antaa just palautetta, korjausehdotuksia, jotain yksityiskohtia, jotka jää niin kuin vaivaamaan tai haluaa antaa lisäinformaatiota tai ehdottaa aiheita tuleville jaksoille, niin peterpeter@jakso.fi. peterpeter@jakso.fi on meidän osoitteemme. Sitten meillä on ainoastaan meidän Churchill-quote jäljellä. Tuskin-malta odottaa. Churchill-lainaus. Ei kun tuskin-malta odottaa sitä aksenttia. Niin, sekin vielä pitää vähän ryhdistäytyä. Onneksi tämä ei ole kauhean pitkä. Hyvä. Tai harmi, tässä ei pääse briljeeraamaan niin pitkään. Mutta no anna tulla vaan. Tämä on vuodelta 1931. Sometimes when fortune scowls most spitefully, she is preparing her most dazzling gifts. Sorry. Oliko se asteikolla 0-10, jos sä niin arvioisit? Jos 0 on ihan surkeata 10, erittäin Churchill, niin mihin sä laittaisit ton? Mulla meni kaikki voima siihen, että mä yritin pidätellä mun naurua, niin voit sä sanoa se uudestaan? Sometimes when fortune scowls most spitefully, she is preparing her most dazzling gifts. Joka on aika hienosti muuten laitettu tosiaan, että jos niin kuin välillä näyttää siltä, että nyt lyödään oikealta ja vasemmalta ja kaikki menee jotenkin niin kuin vihkoon, niin samalla se kohtalo on niin kuin jo valmistelemassa sulle semmoista aivan mahtavaa palkintoa. Mä valitsin tämän sen takia, että tämähän voisi niin kuin, kun nyt Ukrainassakin puhuttu siitä, että ennen Yhdysvaltain isoa asepakettia ja tukipakettia, niin Ukrainan tilanne on näyttänyt vähän niin kuin hankalalta tässä viime viikot ja kuukaudet, niin ehkä tätä voisi soveltaa toivon mukaan vähän siihen, että kun vähän huonolta näyttää, niin ehkä sitten kohtalo samalla hetkellä suunnitteleekin itse asiassa aika häikäisevää palkintoa. Kyllä, onnea Ukrainalle. Onnea. Tämä tästä. Uusia aiheita taas sitten, tai yksi uusi aihe. Uusin yksityiskohdin 2 viikon kuluttua. Minä lähden pohtimaan sitä. Hyvä, se on sun valinta sitten. Yes. Palataan tähän. Yes. Hei hei. Moi moi.